lähdetään yleensä siitä liikkeelle, että kaikkinensa mietitään sitä, että minkälaisia osaamistarpeita on tulevaisuuden työelämässä, minkälaisia osaamistarpeita on tällä hetkellä sillä työelämässä, eli sitä ennakointitietoa. Ja sitten meillä on tämmöisiä yhteisiä kehittämistyöpajoja, missä on työelämäedustajia mukana, tiedelaitosten edustajia mukana. Meillä oli hyvin monipuolinen työpaja siinäkin mielessä, että meillä oli osallistujia hyvin monista erilaisista organisaatioista. Se oli tämmöistä aitoa niin kuin työelämän ja kehittämistutkimusorganisaation vuoropuhelua. Me ollaan tehty nyt useamman vuoden ajan myös työelämäyhteistyötä niin, että meillä on eri alueilla toimivia vapaan sivistystyön organisaatioita mukana tässä työelämäyhteistyössä. He tuntee parhaiten just sen alueen työelämäedustajat, heillä on kiinteät yhteydet työelämään siellä, ja sitten me yhdessä tuodaan se yliopisto kullekin paikkakunnalle lähelle. Kymenlaaksossa ei ole omaa yliopistoa, ja tahdottiin sitä kautta tuoda yliopistollisia opintoja Kymenlaaksoa myöskin. Että se on niin kuin ammatillisena täydennyskoulutuksena, mutta myöskin on ollut kova tarve lähteä tutkintotavoitteisesti opiskelemaan. Niin tämä oli tosi tärkeä asia. Me tehtiin ensin semmoinen tarvekartoituskysely, ja sitten kutsuttiin näitä työelämäedustajia sitten tapaamisiin. Ja me tavattiin yhdessä kesäyliopiston kanssa näitä työelämäedustajia ja tuotiin sitten niitä koulutuksia tarjolle sinne Kymenlaakso-alueelle. Meidän alueella on huutava pula sosiaalityöntekijöistä. Ruvettiin miettimään, että entäpä jos työnantaja mahdollistaa tämän, että voidaan perus- ja aineopintoja tarjota meidän olemassa oleville työntekijöille, lähinnä nyt sosionomeille, joilla ei pätevyyttä vielä toimia sosiaalityöntekijänä. Ja tällä hetkellä on pitkälle 200 opiskelijaa, jotka tekee perus- ja aineopintoja. Ja me mahdollistetaan siellä omalla paikkakunnalla opiskelu. He voi työn ohessa opiskella. Ei tarvitse ottaa oikeastaan vapaita töistä, kun meidän opinnot on iltaisin ja viikonloppuisin. Että kun nämä meidän avoimen yliopiston opinnot on aina tutkinnon osia, niin sen takia meillä on aina tiivis ja kiinteä yhteistyö meidän tiedelaitosten kanssa. Työelämäyhteistyö on kehittänyt meidän pedagogiikkaa ja esimerkiksi opetusteknologian hyväksikäyttöä opetuksessa. Työelämäyhteistyö lisää vastavuoroisuutta tutkimuksen ja käytännön välillä ja toisaalta sitten tuo käytännöstä erilaisia ilmiöitä tai ongelmia tutkimukseen ja lisää sitä kautta kumppanuutta työelämän välillä.